Maanantaista iltaa ja viikkoa kaikille sinne Niilo22 vastaa kysymyskanavan katsojille. Ja nyt mulla on tämmöstä vaaleanpunasta kautta vihreätä kautta keltaista paperia. Tässä on vaaleanpunainen paperi, keltainen paperi ja vihreä paperi. Lähdetään lukemaan näitä kysymyksiä, mitä tässä on. Tässä kysymykset. Mikä on lempikahvisi? No, lempikahvi on Good morgon kahvi. Good morgon kahvi. Lempeä kahvi. Kaffaroast. Tässä on meikäisen lemppari kahvi sitten. Siinä on meikäisen lemppari kahvi. Mikä on lempikonsoli PS5? Mikä on lempipelisi Resident Evil 2? Kuka on mielestäsi Tapparan paras pelaaja? No sanotaan nyt, että maalivahti on Christian Helianko on 1, mutta jos ihan rivipelaajia, niin kato toi, ei nyt, mä tiedä, onko se parhaimpia on. Eli katsotaas. Mulla on se tässä se. Venatkaas hetki. Tossa on nimmari. 13.3. ja siinä on. Noni, se oli siinä. Ei siitä sen enempää. Käytätkö äijäpuutseja? Käytän. Nyt ei ole mahtunut jalkaan vaan. Milloin GTA Online-striimiä farit toivoo? En tiedä online-striimistä. Siinä ei oikein tapahtunut mitään, kun kaikki hyökkii päälle eikä siinä pääse mihinkään. Pitäisi englantia osata. Ei siinä Suomella, ei siellä kannata suomea pammalata siellä striimissä. Kun ei siellä varmaan kukaan suomea ymmärrä siinä GTA Online-striimissä. Ei varmaan kukaan suomea ymmärrä siellä pammalaa suomea. Kun pitäisi puhua englanniksi, mutta kun ei sit se ei taitu. Englanti ei taitu. Pitäisi olla semmonen, että se olisi vaan. Pitäisi olla semmonen GTA Suomi. Semmonen pitäisi olla. GTA Finland. Semmonen pitäisi olla. Joo. Kuka on Veijo Hakulinen? Ei oo tietoa. Mikä on lempijuomasi? No ihan raana vesi menee tosta noin, tai sitten vissyvesi. Värska. Mikä on lempikalja? Lempikaljaa ei oo enää. Sitä ei oo enää lempikaljaa. Milloin pesukone oikealle paikalle? Ei tarvitse siirtää. Kiitos siitä. Siinä oli kysymykset vihreästä paperista kysymykset. Nyt siirrytään keltaiseen paperiin. Kunnioitatko Stakalaa? En mä tiedä siitä yhtään, en hirveästi tiedä siitä mitään. Ei ole sanomista. Miksi päästelet haap-ääniä? En niistä tiedä mitään haap-äänistä. Paha mennä sanoa mikä on haap-ääni, niin en tiedä siitä yhtään mitään. Voitko striivata GTA? Täytyy katsoa siitä, tuleeko siitä yhtään mitään. Käytätkö vielä mitä hiton sukkahousuja? Ei siitäkään yhtään mitään. Miten kehtaat piereskellä videolla se on? Sille ei nyt voi mitään. Sitten täällä sanotaan, miksi tupetat ilman housuja? Ei olla nytten tupetettu mitään. Montako tuntia vuorokaudessa on? Ihan tarpeeksi. Oliko lahjoitus hyvä? On. 5/5. Miten WC-paperia kuluu niin paljon? Sitä totta kai sitä kuluu, kun kunnolla käy pöntöllä. Jokaisella kuluu. Onko sulla käynyt siivojia? No ei oo käynyt. Miksi et tee ikinä jauheliasta ruokaa? Mä en hirveästi syö jauhelihaa. Kanaa kyllä tulee syötyä.
Fanit, kysymys 22. Fanit toivoo GTA Online-striimiä. Pitää katsoa, tuleeko siitä mitään, siitä GTA Online-striimistä yhtään mitään. Mitä piilottelet makkarissa? No siellä totta kai, missä nukutaan, totta kai pitää nukkuakin. Milloin Doom-striimiä, milloin Doomi-striimiä. Se Doomin mä poistin kokonaan, se pitäisi pelata alusta, kun mä otin sen pois konsolista, että tilaa saisi muille peleille. Arvosana korkkareille. 5/5. Miksi et panosta... Miksi et panosta ollenkaan otsikoihin? Mä en tiedä niistä otsikoista. Mulla tulee ne otsikot sellaisia kuin tulee. Mä en niistä panosta otsikoihin. Miten niin, minkälaiset ne otsikot pitäisi sitten olla, kun ei mulla ole tietoa, minkälainen se otsikko pitäisi olla. Näin se menee. Miksi et panosta ollenkaan pikkukuvia? No miten niitä pikkukuvia... Mä en tiedä pikkukuvien tekemisestä yhtään mitään. En tiedä otsikoiden tekemisestä ja pikkukuvien tekemisestä yhtään mitään, niin se on vaikea niihin panostaa, kun niistä ei tiedä hölkäsen pöläystäkään, että mikä on millekin videolle hyvä pikkukuva ja mikä on hyvä otsikko. Videoille hyvä otsikko ja hyvä pikkukuva, niin mä en tiedä sitä yhtään mitään, mikä on hyvä. Mä en tiedä, niin se on vaikea mennä panostaan, kun ei tiedä niistä yhtään mitään. Miksi et tee ollenkaan oikeata ruokaa? No mä en ole ruoan tekijä, vaan olen ruoan syöjä. Tekijät on erikseen ja syöjät on erikseen. Jotkut tekee ja syö, mutta meikäläinen onkin kuuluu siihen ruokien syöjiin. Mikä roteksi? Mä en tiedä tosta. Miksi välttelet ihmisenkin? No välillä en ole sillain lähdin heti nopeasti siitä pois, kun tulee porukka, ettei tule videolle. Se on se ainoa syy. Näin se menee. Jatketaan. Nyt mennään vaaleanpunaiseen paperiin. Onko sinulla ihmispalvelu? Ei ole. Miksi et vastaa fanien puheluun? Kyllä niihin vastataan, kun keritään. Miksi valehtelet? Mitä valehtelee? Pääsikö ihan ärsyyntymään pesuhuoneessa? Pääsikö Iho ärsyyntymään pesuhuoneessa? No ei. Miksi valehtelet tupetuloista vuosia? Ei ole mitään valehdellut. Mä en kerro mitään, mutta ei ole mitään kerrottavaa. Milloin Dating Light Stream, se on pelattu läpi. Kakkonen pelattiin läpi. Tykkäätkö julmusta limpparista? No, kyllä se välillä menee, mutta en hirveästi sitä juo. MP Pirkka Pita Kebab. En oo syönyt hirveästi, niin ei mulla ole MPtä, kun en oo syönyt. Onko totta, että oot riehunut? No, en oo mitään riehunut. Miksi teet pökälettä? Minkälaista pökälettä tai ruikulia? Miksi luulit lintua koskikaaraksi? Mitä lintua? Mä en nyt muista yhtään, mikä lintu se oli, mitä luulin koskikaraksi. Miten yhdellä istunnolla menee niin paljon WC-painoa? No menee, kun on kunnon hätä. Totta kai menee. Mistä sulle ilmestyy ruokarasioita jääkaappiin? No ilmestyy vähän vaan. No äiti on välillä, jos on tehnyt itselle ruokaa, niin se on sitten laittanut samalla siitä. Luitko ja vastasitko kaikkiin kysymyksiin? No katoin kysymyksiä. Oliko hyviä kysymyksiä? No ihan jees. Milloin online GTA-streamiä? En osaa sanoa. Kiitos kun vastasit kysymyksiin. Tässä oli nämä kysymykset sitten. Kiitos
Kiitos näistä kysymyksistä. Näin se menee. Ja Tronea ei ole testattu vielä, kun siitä puuttuu se kaukosäädin. Mutta ei siitä sen kummempaa. Niin kiitos nyt siitä Tronen lahjoituksesta. Ja tässä oli nämä kysymykset, mitkä tuli sen Tronen mukana. Tässä lukeekin, että lahjoituksella saat hyvän Tronen, mutta koska et vastannut edelliseen kysymyslappuihin, niin otin siitä vain otimme siitä Tronen ohjaimen pois. Näin se menee. Että näin se menee. Mutta joo, ei siitä sen. Ja sitten täällä sanotaan, että striimaa GTA Onlinea tai Länkkäri 2 Onlinea, niin näin se menee. Niin tulee sitten ohjain, mutta katsotaan tuleeko niistä, no Länkkäristä nyt tulee jotain, mutta GTA Onlineista en mene takuuseen, kun siellä pitäisi puhua englantia eikä suomea. Se ei ole mikään suomi, GTA Online, se ei ole mikään suomiservu. Se on englantiservu se on englanniksi, ei siellä pamrata suomea missään siellä servulla niin, että lähtee. Ja kaikki ihmettelee, että mitä toi puhuu tuolla, kun ei kukaan ymmärrä sitä suomea. Ja sitten kun mä yritän puhua, jos jotain puhuu, niin pitää katsoa, kun ei siellä voi mitä tahansa puhua siellä striimissä. Näin se menee. Niin pitää olla hiljaa hissukseen, kun ei siellä striimissä voi ihan mitä tahansa rupea painattaa menemään. Näin se menee. Mitä sylki suuhun tuo. Näin se on. Mutta ei siitä sen kummempaa. Kiitos kysymyksistä ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.